Vihioja. Kuohuu keväisissä paineissaan. Valkoisen lumen keskellä. Mustan ruskeana. Kuohupäit rantoja tavoitellen. Oikein hyvää pääsiäislauantaita valkoisessa Suomessa. Valkoista lunta vielä toistaiseksi riittää. Vaan riittääkö pajunkissojen valkeus kevättä pidemmälle? Harvoinpa valkoinen luontokaan, kun se saastuu, pystyy toipumaan esimerkiksi mustan, kullan, jota myös öljyksi sanotaan, vaurioista, vaan vie useamman vuoden. Näissä merkeissä ajatuksen Näsijärvelle, Pyhäjärvelle, Laatokalle. Oikein hyvää kevättä kaikille.